Tervetuloa tutustumaan arvonlisäveron kiehtovaan maailmaan kerran Leclerc mahtavien tiimiläisten. Arvonlisävero määritellään jokaiselle myyntitapahtumalle erikseen. Siinä missä tuloveroa lasketaan siitä, mitä viivan alla on, niin arvonlisävero vaikuttaa siihen, mitä sinne viivan alle lopulta jää. Parasta on se, kun asiakkaallemme tuotettu hyöty on suurempi kuin meille maksettu palkkio. Tämä toteutuu usein, kun rakennustoiminnan yleiskulut lasketaan tehokkaammin tai oikaistaan tulkinnallisia tai virheellisiä verotuspäätöksiä. Toki riskien väistäminen on myös tärkeää muun muassa ulkomaankaupassa, sopimussuhteissa sekä epäselvissä ja tulkinnallisissa tilanteissa. Joskus alvikin on vain pala kakkua. Arvonlisäverolaissa on paljon toimialakohtaisia erityissäännöksiä ja poikkeuksia, jotka tekevät arvonlisäverotuksesta haastavaa. Arvonlisävero on oikeastaan samaan aikaan sekä taloutta että juridiikkaa. Alvi vääntyy ja kääntyy, eikä sitä aina makseta edes sovitusta hinnasta. Olen saanut olla mukana esimerkiksi rakennus- ja kiinteistöalaa, kansainvälistä kauppaa sekä sosiaali- ja terveysalaa koskevissa toimeksiannoissa. Tämä on tarkoittanut avustamista erilaisissa arvonlisäverolaskelmissa, kartoituksissa sekä esimerkiksi verotarkastuksen yhteydessä. Välillä on hypätty syvän päähän, mutta aina on pysytty pinnalla. Arvonlisäverotus ei ole pelkästään taloushallinnon tai juristin asia, ja se vaatii liiketoiminnallisen kokonaisuuden ymmärtämistä muuta lainsäädäntöä unohtamatta. Ja hei, näille palveluille on myös yhä enemmän kysyntää, joten olemme palkkaamassa tiimimme lisävahvistuksia lähiaikoina. Me Leclercin Alvi-tiimissä ollaan arvonlisäverojuridiikkaa erikoistuneita juristeja ja taloushallinnon ammattilaisia yhteensä kymmenien vuosien työkokemuksella. Paitsi että tunnetaan arvonlisäverolainsäädäntö, tiedämme myös, kuinka alvi käyttäytyy yrityksen kirjanpidossa ja miten erilaiset alviratkaisut soveltuu käytännössä. Ja meillähän ei puntti tutise haastavissakaan alvikeisseissä. Usein unohtuu, että alvi on tavalla tai toisella mukana jokaisessa liiketoimessa. Me näemme arvonlisäverotukseen liittyvät kysymykset ja kiemurat ennen kaikkea mahdollisuutena. Semmoinen. Se on aika hyvä.